Jonkun verran sarjoi, joo, ja täytyy sanoa, että nykyään on vähän erilaista kieltämättä, että nykyään en enää pysty katsomaan itse kauhuelokuvia, mutta kyllä pystyn luomaan oikein hyvin näitä, että oikeastaan se lähtee jostain ideasta. Tässä on esimerkiksi ensimmäinen testiversio, missä lähdettiin niin kuin luomaan, tässä on ensimmäiset vaiheet, mitä tehtiin, ja tosiaan siis mehän käytetään paljon tällaisia hahmon taustatuslomakkeita, eli lähdetään ihan luomaan tällaista tarinaa siitä, ja tänäänkin itse asiassa tästä mun tarinasta sain tosiaan palautetta, että on hyvin niin kuin kuvailevasti kirjoitettu, että tavallaan sä lähdet ensin luomaan sitä tarinaa, sitä myötä myöskin, että minkä näköinen se voisi olla, mitä sille on tapahtunut, kauan näistä tapahtumista on kaikki tämmöiset, niin kuin ihan sen hahmon historiasta lähtien, että se vaikuttaa ihan puvustuksesta lähtien maskeeraukseen myös. Lähden ihan niin kuin face artit tehdään ja joko piirtämällä, maalaamalla, toiset tekee niin kuin ihan meikeilläkin paperille, että juu, kyllä ihan siis lähtee niin kuin siitä, että ihan samalla kuin muutkin taiteilijat lähtee tekemään luonnoksia, niin siitä se lähtee. Ja huomasitko, niin siellä on ihan verinen kädenjälki siellä näkyvissä, että on ihan niin kuin mietitty kaikki yksityiskohdat ja esimerkiksi kaikki ruhjeet, vammat, tällaiset, niin niissä on hirveän tärkeä se, että sä tiedät, että kauan siitä on tapahtumassa. Kaikki veren väri esimerkiksi on tarkkaan mietitty, että tavalliselle katsojalle ne näyttää, että no, että ihan kiva, että on verta. Mutta meillä on ihan mietitty siis se, että esimerkiksi jos se on niin kuin keuhkoihin menevää verta, niin sehän on tummempaa silloin kun taas se hapettunut veri, mikä on. Mä voin itse asiassa näyttää tuosta, niin siis ihan niin kuin tällaista taustatyötä totta kai tulee tehtyä paljon, mutta siis ihan niin kuin lähdetään löytyy siis verenkierrosta löytyy. Eli nämä kaikki on tosi tarkkaan mietitty, ihan alusta loppuun asti, ja missä kohtaa menee mikäkin lihas, ja jos lihas repee, niin minkä näköinen se oikeasti on sitten, kun se lähtee niin kuin repeämään, että mihin suuntaan lähtee säikeet ja kaikki tällaiset näin. Et ei ole pelkästään maskeerauksesta kyse, vaan ihan niin kuin lähdetään ihan aidosti. Totta kai tänään oli vähän raffimpi versio. Paljon, todella paljon. Siis paljon niin kuin näkemystä siitä, ja meillä on oikeasti alan ammattilaiset, joilla on todella pitkä kokemus, että parikymmentä vuotta ihan helposti, kun olet teatterialalla ja muuta yksityisasiakkaita ja muitakin myös tehnyt, niin kyllä on siis niin mahtavat opettajat, että se on niin kuin yksi semmoinen. Ja sellaisia vinkkejä ja muita niin kuin käytännönläheisiä asioita myös, mitä ei kaikkia kirjoissa lue.